teoreettista pohdiskelua ihmisille, joita kiinnostaa maailmankaikkeudessa ja miten se toimii. Niin ajatellaan, meillä on aurinkokunta ja sitten on ihmiset, jotka on lähtenyt täältä avaruusaluksella ja ovat tulossa takaisinpäin kohti maapalloa, aurinkokuntaa. Ja ne on 10 valovuoden päässä tällä hetkellä ja niiden vauhti on lähes valonnopeus. Ja se on niin lähellä valonnopeutta, että tämän aluksen aikaa kuluu vain 1 sekunti. Siinä ajassa, kun meidän aikaa kuluu täällä 1 vuosi. Ja siinä ajassahan me kierretään aurinko 1 kerran. Niin nyt kun tämä alus liikkuu eteenpäin meidän vuoden ajan, ja sen aikaa siis kuluu 1 sekunti siinä ajassa, niin se saa kaiken sen infon, joka on tällä välimatkalla siinä alkutilanteessa. Puolessa välissä se on saanut kaiken, koska tämä täällä oleva valo on kehtinyt liikkua vastaan tulessa tähän asti. Ja loppumatkan aikana se kerää sitten täältä toisen valovuoden pituisen informaation aurinkokunnasta, koska tämä ehtii tämä info liikkua tänne asti näin, ja silloin se alus saa tämän matkan aikana 2 vuoden ajasta edestä informaatiota aurinkokunnasta. Se on tietysti erittäin pakkautunutta informaatiota, sinisiirtynyttä, äärimmäisen sinisiirtynyttä, pakkautunutta informaatiota, mutta anyway, semmoista informaatiota, mistä niin kuin havaitsijat voivat tulkita, että täällä on tuota planeetti, jotka kiertää aurinkoa, ja maapallo on se planeetti, joka kiertää sen auringon kerran vuodessa. Ja tässä tapauksessa ilmeisesti sitten, jos oikein tulkitsi, niin saa infoa siitä, että maapallo kiertää sen 2 kertaa sen auringon. Niin minkä kokoisena nämä aluksessa olijat laskevat, minkä kokoluokan ne laskevat tälle auringolle ja planeetoille? Tuolla jossakin keskustelussa todettiin, että ne havaitsevat hyvin pienikokoisen aurinkokunnan, joka taas on minun mallille mielekäs ajatus siinä mielessä, että nyt kun tämä alus hidastaa vauhtiansa ja edelleenkin jatkaa havainnointia, aurinkokunnan havainnointia, niin ne ihan omin silmin havaitsevat, miten tämä aurinkokunta laajenee kolmiulotteisesti avaruudessa ulospäin jo olemassa olevan avaruuteen, joka on minun mallissa siis se lähtökohta, että aine koostuu lainavaa työntävää voimaa kertaisesti atomien ytimistä, jotka työntää toisiaan poispäin toisen saman suhteen laajenee. Ja tällä lainavaa työntävää voimaa, jota ne kierrättää ne atomien ytimet, sillä on myös lainavan valon luonne siten, että tämän lainavan valon vauhti kiihtyy samassa suhteessa kuin aine ja valo laajenevat. Mutta mikä tässä on niin kuin virhe tässä minun pohdiskelussa? Koska tosiasia on se, että tämä alus, jos se liikkuu meidän vuodessa sen valovuoden pituisen matkan, niin se saa informaatiota auringosta 2 vuoden ajalta tässä esimerkiksi, kun tätä pähkäli vielä vähän tarkemmin. Väistämättä täällä tulee informaatiota liikkuu vuodessa valovuoden pituisen matkan. Ja sitä on täällä tulossa lisääkin. Ja kun alus itse liikkuu valovuoden pituisen matkan, niin se kohtaa informaatio, joka on peräisin aurinkokunnasta, josta on tulkittavista sitä, mitä täällä aurinkokunnassa tapahtuu. Tämä on ihan väistämätön asia. Ihan turha nassuttaa mistään siitä, että kaikissa koordinaatioissa valo liikkuu aina vaan valon nopeudella. Että saataisiin vaan niin kuin informaatiota, joka olisi 300 000 kilometrin pituisen matkan liikkunut, koska valo liikkuu sekunnissa semmoisen matkan. Se on ihan turha myös nassuttamista tässä vaiheessa, koska tiedetään, että valovuoden pituisen matkan aikana siellä on informaatiota työntymässä tuonne suuntaan vuoden ajalta. Kun tämän matkan aikana saadaan informaatiota, joka on vielä täällä tulossa ja on sitten vuoden päästä tässä, kun alus on vuoden päästä itse tässä, niin se kerkii saa vielä senkin informaation. All right. Thanks.